Hei, tervetuloa Lahden Frisbee-klubin YouTube-kanavalle. Me lähdetään ensimmäistä videoa kuvaamaan Tomi Koivisto ja Emil Simperin kanssa. Otetaan ihan tuloskierros, katsotaan kehataanko tuloksia esittää kierrokselta, mutta sen aika näyttää. Tervetuloa mukaan ja part 2 on tulossa myöhemmin muiden LFC:n tiimiläisten kerran. Tervetuloa matkaan. Olen huono. Juhatus kaikille, olen huono. Niitä mä laitaan jaksaa. Niin. Ehkä meidänkin sieltä. Ehkä meidänkin silleen edellisen palattava nostaa. Noniin. Voitte mennä huijaa kaikkia. Ai. Joo. Vai. Tomille 2 ja Emilille 2, Ilkka otti 3. Millä Tomi lähtee kakkosväylälle? Exploreri, tällainen Tyyni Open. No mulla on itse asiassa sama, millä mä lähden. Sama pelikirja. Vasureilla on omat pelit. Vasureilla on omat pelit. No niin, meillä on aina yleensä sama. No en mä sitä varmaan pitää. Hienoa. Problemas. Ei mitään. Tuosta nyt mahtaa. Mä ymmärrän mitä mä sepaan. Lähtää nyt just sen. Justice. Aika hieno. Hittihouli. 2 millissä. No niin, ei paineita. Vielä yksi. Nyt on aika. Nyt se oli se Exploreri. Haluat säkin zoom? Oi. Tää on lasku. Ei oo lasku. No, miten paikataan tilanne? Ei mitään. Semmonen homma. Pojat oli nostolla. Antaa. Kyllä. Moi. Ei lennä. Ei hyvä. Katsotaan. Heittääkö käpälä mistään miten viitoinen tulee? Ei tää helposti. Riitti mut liikaa antaa. Kyllä liikaa. Lähtee takalta. Menikö? En tiedä. Tuolta menikin. Äijä lihan painosta meneekö takaa? Meneekö? Mikä tuuli siellä? Vastatuuli selkeästi. Vastus siellä vähän on. Ei palauttanut mihinkään. Safety.
Ei lähde. Eikö? Onko? On! Onko se tänäänkin perfekti? Oisko? Emil jatkaa puhtaalla pelillä. Se on kyllä. Koivukuja. Koivukuja. Legendaarinen. Simpale vissiin liian helppo. Onko riittävän hidasta kiekkoa? Kyllä, ei me. Kyllä siinä vissiin kuitenkin 3. nopeukinen on. Joo, ei oo hitaampi. Ei. Mä voin antaa tosta ihan perin. Ai. Siihen katkes nyt sit. Sauma ottaa kiinni. Oho. Rikkoko mandoliini? En tiedä. Voi olla. Voi olla. Himmeä. No niin. Yksi mahdollisuus vielä. Joo. Nyt Ilkka näyttää. Mut yksi pitäis vähintään formata. Onko? Menikö mandoliini jo vielä vähän? Mieletöntä suorittamista by Team LFC. Ei tässä mennyt oikein mun huonoa. Heittääks Tomi Saare? Ei. Heittäisin jos riitti mitta. Se on paaripeli. Tää on paaripeli. Emil näyttää sitä, että miten heitetään. Sitten on Saareen haku. Kiva myötä. On peli. Sinne ainakin johonkin maalle pääsee. Kyllä se Hyvä. hyvälle maalle pääty. Myötänenkö meillä on? No, sit vaan. Ehkä vähän vasemmalta. Sit vaan. Essua hanaa. G-Star mies. On hyvä. Ai. Eikä mennä. Ei. Ei se missään. Milloin me Tomi päästään tonne Saareen avauksella? Mikä vuosi se onnistuu? Mikä meillä voisi olla realismi? Joku 2028. Ikävä kyllä mun täytyy sanoa, että Luovutus on jo tehty. mä en luovuta, mutta mä luulen, että se jää koko ajan kauemmas ja kauemmas. Niin. Siltä vähän tuntuu. Ei sulla se ei saa tuntua vielä. Sulla on vielä monta hyvää vuotta. Ehkä se joskus vielä. Tänään päivänä koittaa. Paljon se Emil on heittänyt distanssia? Maksimit on varmaan 170 luokin. Noniin. En oo vuoteen testannut, mutta ehkä se pitää käydä kokeilemassa. Itse asiassa Mukkula Open kuukauden päästä tästä kuvaushetkestä. Siellä on pituusheittokisa. No siellä viimeistään. Kai Emil on mukana. Siellä, Hyvä. siellä voi tulla Emili haastamaan. Todellakin. Hienoa. Hienoa. Tää on sun boksi. Joo. Tää on kuumottava väylä. Puisto 6. Tikkuja löytyy. Tikkuja on ainakin 100. Tikkuja on. Sitten siellä on toi kiva tollanen bunkkeri. Ja... Joo, pikkukäsille on bunkkeri vielä. Kyllä. Ei huolehdita siitä. Joo, ei tarvi.
Hienoa. Ei, se on just sopiva. Eikä. Pieni vastainen pitää pidempään suoraa. Haispa se. Riittää. Just. Hienoa. Hienosti. Ei. Tänään oli ollut vähän kankeeta tai pity. No. Ai. No mulla. Joo. Näin. Voi. Voi. Mitä kautta Tomi lähti? Ja hysse sähteen tohon. Toivon, että ehkä vähän suoristaa. Oho. Joo. Siellä on tuulta. Oli pikku vastus. Niin. Tomi näytti tuulet nyt. Ilkka korvaa linjat. Samalla jakolla kuovaa. Kyllä. Se on sitä. Nyt lähtee Ilkan peli. Kyllä. On se timantti. Emil heittää pelkkää MD5. Onko? Pauli. Katsotaan kuinka pitkälle pomppi. Pitäisköhän mun tarjoilla SD? Hei. Nyt ei tuntuisi tuulevan, niin kokeillaan. Piistiä on. Ohoi. Ajatus hyvä suoritus. Ajatus hyvä. Se on hyvä kokeilla ennen huomista kisaa. Kokeile huomisella. Sitten tietää ainakin mitä ei kokeilla. Hirveet jänkät. Tää on huomisen peli. Siis, mä en saa sitä flippaa, mä heitän semmosen kakaan tonne. Noin. Ihan mennä. Nostolla. Sieltä mennään jatkossa. Kyllä. Tulikohan se avaus? Kuinka lähellä? Näkyykö Dessua jossain? Ei näy. Oho, täällä se on nostolla. Ai että. Hienoa. Saankohan mä laittaa? Totta kai. Lähteekö Emil ajaa yli? Aina lähdetään Kai lähtee. Ei kun 129 korille mitään. Ja kun heittää tuosta keskeltä, niin jos sitäkin.
Meni kuitenkin. Ollaan kuitenkin. Kutille. Ei oo kyllä mun huono. Pelaa vaatuma. Pelaa fiksun peli. Mä joudun pelaamaan myös. Fiksun peli. Joudut. Pääsee pelaa. Tässäkin mitataan. On jopa parempi. Kyllä. Fiksumpi peli. Siitä helpolle kolmoselle. Kyllä. Tai pientä hakua ehkä. No joo. Tosta on laitettu laitteeseen kyllä, että Pistää semmosen stallaavan vaan. milloin te aloititte frisbeegolfia? Tomi? Aika lailla varmaan 6 vuotta sitten. Noniin, kuka sut vei radalla? Vai keksitkö ihan itse? Ei, kyllä se oli iskä, joka vei Noniin. jollain marketti 3 setillä. Ja sitten olikin yhtäkkiä jo Innova jotain DX-kiekkoja mukana. Ja sitten lähtikin oikeastaan innostus. Ja 4 kautta sitten mä ostin lisenssiin ja aloin pelaa PDG-kisoja. Mahtavaa. Ja menestystä on tullut. On sieltä aina välillä. Noniin. Mikä sun kauden päätavoite tällä kaudella? Aika lailla vaan se, että pelailee hyvin ja sais niitä hyviä ratinkikierroksiin. Joo. Ei tarvi voittoja, haaveilla on niin paljon. Pelaa tasaisesti. Tää kaveri tässä vieressä hakee vaan voittoa. Niin. Kyllä sitä hakee, vaikka niitä kauhean vähän on. Mikä on Emilin päätavoite tällä kaudella? Tonni ainakin oli tavoitteena. Toistaiseksi on ollut aika hidas startti kyllä siihen nähden. Pidetään se tavoite edelleen. SM-kisat myös. Sinne, jos pääsis, niin erittäin hyvä. Joo, noniin. Vielä sinne on mahdollisuudet ainakin. Mahtavaa. Kantayuneet on tuossa keskellä väylää. Noi oksat tuolta pois. Kyllä. Ja jotain muitakin näköjään. Ehkä jotain muuta. Ei, on se turvas. Koska se Emil aloitti? Sen mä tiedän, että Kariston radalla alkoi ura. Siis alkanut Kyllä Mukkula oli jo ennen sitä. Ai jaa. Olisiko 2018 ihan ensimmäinen heitto? Noniin. Ja sit se puras. Sitten se pikkuhiljaa puras, mutta kyllä se sitten viimeistään 22, kun jääkiekko loppui ja hankittiin PDG-kisassa. Sitten alettiin panostaa tähän lajiin pikkusen enemmän ja vakavaa. Noniin, mahtavaa. Turhallinen aika. Mittaa ehkä joku yli 80. Onko lasuri on? Joo. Kyllä ideaali aina. Oot sä huomaa? Joo, no niin. Tosi vissiin ehkä saattaa tulla mulle kädiksi. Tarkoittaa kummasti totasia. Joo, Hieno. aika kiva. Kauden eka, mikä meni sitä oikeata vähän. Niin. Kaikki muut menee sisäkäpistä, mutta nyt saatiin keski. Koho. Hei. Oho. Mä flippasin. Sieltä saadaan se kolmonen pelastua.
Vasurilla on vähän oikealla. Joo. Oh. Mikä se oli? Se ei ollut kumpikaan. Mietin vielä. Niin mikä ei tullut videolle? Ei mikään. Ai, ole plussa. Jokainen oikasi. Terve. Tää vähän aikaa nyt mennyt päälle. Onko mun punainen? Punainen lippu liahuu. Ei ole luovutus kuitenkaan vielä. Heitäks mä väliin? Joo, se on ihan pelikirjaamaan näitä aina. Tomi, monta paskelta sulla on tänään jo? Joku vähän yli 30 000. Mitä sä oot tehnyt? Ollaankohan me tehty 7-8 tuntia nyt radalla hommia. No niin, nyt on rata mintissä. Niin. Joo, Huomennahan on tosiaan puistossa kisa. kyllä. Tomi on mukana ja Ilkka myös kameran takana. Niin. Kunnianhimoisesti jahtaamassa. Hyvää skoree. Sä taidat olla MA1-sarjassa, eikö se ole näin? Joo, se on vähän liian iso sarja mulle. Joo, ei oo MA2 siellä. Ei oo. Sen vois MPDG tuoda tarjolle vähän useammin. Vink vink. Vois pärjätä. Oho! Juu. Joo, toi meni sinne lopun epäonnistuneisiin heittoihin. Oli se nyt kyllä. Kyllä. Ensi kerralla sitten. Kakkosrinki ehkä. Jarru on vähän hyvä. Hienoa. Tässä on nyt pitkäks, niin voi olla pikkuikle koiko. Ja Emil lähtee. Hakee pelkkää ikleä. Birdie ei kelpaa. Ei ainakaan tässä tuloksessa. On hyvä. Kops. Aika kova kolaus, eli se on varmaan... Eli se on varmaan greenille. Oma voi olla. Ei mainita, että osui puuhun avaus. Mut kakkosringit ollaan. On no. Lähdetään Anttalla. Noniin. Oi! Ai. Vähällä. No, Ei huono. ei se huono siitä. Noin. Helppo iikle. Hyvähän on puolen tunnin tauko. Toisesta on hyvällä oppia. Hyvä Tomi. Joo, oli kohtuullisen hyvä. Koira kevennys tähän väliin. Löytökoira löytyi. Omistajat kadoksissa. Kiltioloinen koira. Toivottavasti omistaja löytyy. Sitten Emil näyttää. Ai hettää. Noin. Iikle paikoilla. Sieltä voidaan heittää MP5. Emilin. Iso käsi simperi. No niin, toista iikleä putkeen. No niin, kun sä
Mikä? Mä oon huono heittää, sit se saa. Niinhän se voi olla. Kokeillaan niin. Bom! Ei kun äskeisellä mukilla. Mittaa heittää.